Tervehdys kaikille pörssisijoittajan viikon katselijoille minunkin puolestani. Minun nimeni on tosiaan Mirko Hurmerinta, toimin Sammossa sijoittajaisuuden päällikkönä. Mukava olla täällä tälläkin kertaa. Ajattelin tänään kertoa vähän Sammosta sijoituskohteena ja jos aikaa jää, niin muutama sana tuosta meidän käynnissä olevasta Top Danmark-vaihtotarjouksesta. Tärkeä disclaimeri, pysyy lakiosasto tyytyväisenä ja materiaalikieli on poikkeuksellisesti teknisistä syistä johtuen tänään englanniksi, mutta älkää antako sen häiritä, kalvoilla on enemmän kuvia kuin tekstiä. Mutta minkä takia Sampo voisi sitten olla potentiaalinen vaihtoehto juuri sinun salkkuusi, jos yhtiö kiinnostaa? No, ensimmäinen tekijä, mikä erottaa meidät meidän keskeisistä verrokeista, on meidän suuri koko ja laaja maantieteellinen hajautus. Me ollaan Pohjoismaiden suurin vahinkovakuuttaja, ei olla ykkönen millään markkinalla, mutta pohjoismaisella tasolla ollaan suurin. Itse asiassa me ollaan ainoa vahinkovakuuttaja, joka toimii kaikissa 4 Pohjoismaassa, minkä lisäksi me ollaan yksi johtavista toimijoista tuolla Iso-Britannian digitaalisilla moottoriajoneuvovakuutusmarkkinoilla sekä voimakkaasti kasvavalla kotivakuutusmarkkinalla. Tuosta pirkkagraafista näette, miten meidän liiketoiminta jakautuu asiakasryhmittäin ja maittain. Itse asiassa Suomi on meidän toiseksi pienin markkina, mikäli joku miettii, että kuinka riippuvainen Sampo on Suomen talouden kehityksestä, niin ei merkittävän riippuvainen. No, minkä takia sitten skaalaedut ja laaja maantieteellinen hajautus on hyviä asioita vahinkovakuuttajalle? No ensinnäkin sen takia, että suuri koko tuo tosiaan skaalaetuja meille. Se mahdollistaa suuremmat muskelit muun muassa investointeihin. Digitalisaatio etenee koko ajan, se vaatii investointeja vahinkovakuutusyhtiöiltä. Me myös pystytään kantamaan enemmän riskiä itse, ei olla niin riippuvaisia jälleenvakuuttajista, kun taas monet pienemmät toimijat joutuu turvautumaan enemmän jälleenvakuutuksiin ja niiden kehitys on sitä myötä alttiimpi jälleenvakuutusmarkkina hintakehitykselle. Ja sitten tuo laaja maantieteellinen hajautus tasaa sitä tuloksen volatiliteettia esimerkiksi säävahinkoihin liittyen. Jos vaikka Norjaan iskee suuri talvimyrsky, niin se ei kuitenkaan sitä vaikuta välttämättä Ruotsiin, Tanskaan tai Suomeen. No, skaalaedut ja hajautus on mukavia juttuja, mutta ne ei ole se pääsyy, minkä takia meillä on hyvin vahva track recordi erinomaisesta tuloskehityksestä. Meidän strategia- ja liiketoiminnan kulmakivi on meidän kurinalainen underwriting-liiketoiminta sekä meidän operatiiviset kyvykkyydet ja palveluvalikoima, mikä on vuosikausien määrätietoisten investointien tulosta. Sampo tosiaan oli yksi ensimmäisistä ensimmäisistä vahinkovakuuttajista Pohjoismaissa, joka alkoi vahvasti investoida digitaalisuuteen. IF investoi yli 100 miljoonaa euroa vuosittain ja konsernitasolla meidän investoinnit pelkästään IT-kehitykseen on yli 200 miljoonaa euroa. Meillä on myös Pohjoismaiden laajin kumppaniverkosto. IFillä on yli 3000 ulkoista kumppania aina rakennusliikkeistä autokorjaamoihin ja lääkäriasemiin huolehtimassa siitä, että asiakkaiden korvausprosessit sujuu mahdollisimman jouhevasti. Eli nämä meidän investoinnit ja ne operatiiviset kyvykkyydet, mitkä me ollaan vuosien saatossa rakentanut, niin ne totta kai parantaa asiakaskokemusta, mutta ne myös tehostaa meitä yhtiönä. Tuosta graafista näette, että meidän toimintakulusuhde, joka kuvaa vakuutusyhtiön kustannustehokkuutta, niin me ollaan pysty parantamaan sitä 14 vuotta peräjälkeen siitä huolimatta, että me ollaan joka vuosi investoitu enemmän ja enemmän. Pohjoismainen vahinkovakuutussektori ei varsinaisesti ole semmoinen vahvan kasvun ala välttämättä. Siinä mielessä, jos sitä vertaa jonkin IT-sektoriin, itse asiassa pitkällä aikavälillä niin kysyntä on suurin piirtein linjassa kunkin maan BKT-kasvun kanssa. Mutta tästä huolimatta markkinoilta löytyy mielenkiintoisia taskuja, jossa näemme houkuttelevia kasvumahdollisuuksia ja jossa kasvu on yleisömarkkinaa nopeampaa. Yksi esimerkki on esimerkiksi henkilövakuutukset. Näihin lukeutuu erilaiset terveysvakuutukset sekä tapaturmavakuutukset, matkavakuutukset. Siellä olemme viime aikoina nähneet oikein hyvää kasvua. Vahinkovakuutuksen kysyntä niin kuin yleisellä tasolla kasvaa noin 4-5% vuosittain Pohjoismaissa, mutta tuolla
henkilövakuutusten puolella olemme nähneet hieman nopeampaa kasvua, keskimäärin noin 6% kasvua viime vuosina. Meillä kasvu on ollut viimeistä muutaman vuoden aikana keskimäärin noin 8%, eli selkeästi markkina yleistä kasvua nopeampaa. Toinen mielenkiintoinen kasvualue, itse asiassa missä olemme nähneet kaikkein voimakkaita kasvua parin viime vuoden aikana, on meidän Iso-Britannian liiketoiminta. Siellä tosiaan toimimme Hastesin kautta digitaalisella moottoriajoneuvovakuutusmarkkinalla ja myöskin yhä enenevissä määrin myös kotivakuutuspuolella. Viime vuonna kasvoimme siellä yli 30% ja tänäkin vuonna topline kasvu on ollut yli 20%. Pääasiassa johtuen hinnoittelusta, kun vakuutusyhtiöt ovat reagoineet korkean korvausinflaatioon, mutta myös asiakasmäärä on siellä kasvussa ja tavoittelemme kasvua tästä eteenkin päin. No, kun yhdistää nämä kaikki edellä mainitut asiat, skaalaedut, maantieteellisen hajautuksen, meidän operatiiviset kyvykkyydet ja kurinalaisen underwriting-kulttuurin sekä nämä kasvumahdollisuudet, niin lopputuloksena on varsin tasaisesti kasvava tulos. Kuten tuossa mainitsin, meillä on hyvin pitkä track recordi meidän vakuutusliiketoiminnan tuloksen eli underwriting-tuloksen kasvattamisesta. Tuossa alemmassa graafissa näette, että meidän underwriting-tulos on kasvanut yli 10% vuosivauhtia keskimäärin tässä viimeisen reilu 10 vuoden aikana. Ja tästä meidän pohjoismaista laajasta hajautuksesta johtuen, niin se tuloskasvun volatiliteetti tai tuloskehityksen volatiliteetti on ollut varsin maltillista, mikä on yleensä semmoinen asia, mistä sijoittajat tykkäävät. Eli tulosheilahtelut ovat aika maltillisia olleet viime vuosina. Tavoittelemme kasvua tästä eteenkin päin. Kevään pääomamarkkinapäivässä linjasimme, että tulemme tavoittelemaan keskimäärin yli 7% vuosittaista osakekohtaisen operatiivisen tuloksen kasvua. Näette tuossa oikeanpuolimmaisesta graafista, mistä tekijöistä se koostuu. Oletuksena on, että Pohjoismaissa jatkamme semmoista tasaista 4-6% vuosikasvua, kun sitä taas tuolla Isossa Britanniassa odotamme selkeästi voimakkaampaa underwriting-tuloksen kasvua, jopa 10-15% kasvua keskimäärin. Sijoitustuloksen odotetaan pysyvän tässä oletusmallissa niin suurin piirtein tasaisena, ja sitten noin pari prosenttiyksikköä voidaan saada vielä lisätuloskasvua noilla meidän omien osakkeiden takaisinnostoilla, mitä tälläkin hetkellä teemme tuolla markkinalla. Eli näillä päästään tuo yli 7% keskimäärin vuosittain. Eli ei me mikään Nvidia olla, mutta ainakin mun mielestä niin tuommoinen yli 7% vuosikasvu EPS-tasolla niin on tämmöiselle suurelle ja varsin defensiiviselle toimijalle varsin mukava ja kunnianhimoinen luku. Tuloksesta päästäänkin sitten luonnollisesti niin voitonjaon puolelle, mikä on monelle sijoittajalle se lempiaihe yhtiössä. Keväällä sanomme pääomamarkkinapäivässä, että meidän tavoitteena on tässä seuraavan 3 vuoden aikana kerryttää yli 4 miljardia euroa käytettävissä olevaa pääomaa, ja mikäli tämä top-down-mark-transaktio toteutuu, niin se tavoite tulee nousemaan yli 4,5 miljardin euroon. Käytettävissä oleva pääoma englanniksi deployable capital on vähän semmoinen tekninen termi, mutta käytännössä tarkoittaa pääomaa, jota me voidaan palauttaa osakkeenomistajille tai käyttää täydentäviin yritysostoihin. No, nyt tämän top-down-markin jälkeen meidän mielenkiinto ja halukkuus tehdä yritysostoja on hyvin rajallinen, ja me ollaankin sanottu, että tulemme seuraavina vuosina priorisoimaan pääoman palautuksia osakkeenomistajille. Valtaosa tästä käytettävissä olevasta pääomasta tullaan palauttamaan osinkojen muodossa. Meidän tavoitteena on jakaa tasaista ja kestävää perusosinkoa, ja osingonjakosuhde tulee olla vähintään 70%. Me ollaan viimeiset 4 vuotta korotettu meidän perusosinkoa tasaisesti. Tuosta näette, että tänä keväänä jaettiin euro 60 senttiä perusosinkoa, minkä lisäksi sitten pikkusen lisäosinkoa päälle. Tosiaan tätä perusosinkoa voidaan täydentää lisäpääoman palautuksilla, voidaan jakaa lisäosinkoja tai sitten tehdä omien osakkeiden ostoja, niin kuin me ollaan tuossa viime vuosina tehtykin. Todennäköisesti tullaan tässä tulevina vuosina vähän enemmän painottamaan omien osakkeiden ostoa niiden joustavuuden takia. Jos katsoo, että minkälaista voitonjakoa me ollaan tarjottu tässä
viimeisen muutaman vuoden aikana, niin kun laskee kaikki perusosingot, lisäosingot ja omien osakkeiden takaisinostot yhteen, niin ollaan tarjottu vuodesta 2021 niin yli 9% voitonjakua keskimäärin. Siinä olikin pääpiirteittäin se, mitä mä halusin sanoa Sammosta sijoituskohteena. Sitten vielä loppuun muutama sana meidän Top Danmark-vaihtotarjouksesta. Itse asiassa 3 vuotta sitten olin tällä ihan samalla lavalla esiintymässä ja silloin mun esityksen otsikko oli, että kohti puhdasta vakuutuskonsernia ja sillä tiellä olemme olleet, olemme tehneet juuri sen, mitä olemme luvanneet. Ensin luovumme meidän Nordea-omistuksesta. Sen jälkeen vuosi sitten toteutimme osittaisjakautumisen, minkä seurauksena Mandatum irrotettiin konsernista omaksi pörssiyhtiökseen. Ja nyt viimeinen puuttuva palanen tässä meidän muutostarinassa on tuo Top Danmarkin vähemmistöosuuksien, tai tässä tapauksessa enemmistöosuuksien lunastaminen, mikäli vaihtotarjous menee läpi. Ja tämä sitten tulisi merkittävästi yksinkertaistamaan meidän konsernirakennetta ja sitten voisimme vihdoin sanoa, että olemme yksi yhtenäinen vakuutuskonserni. Tosiaan vaihtotarjous on vielä tämän päivän ajan käynnissä, eli tuloksia saatte kuulla siitä varsin piakkoin. Tarkoituksena olisi tosiaan yhdistää Top Danmarkin ja meidän IFin Tanskan toimintojen liiketoiminnat yhteen, mikä vahvistaisi meidän markkina-asemaa Tanskassa merkittävästi. Olisimme siellä silloin toiseksi suurin kilpailija heti Trykin jälkeen. Me arvioidaan, että tämän integraation myötä voisimme saavuttaa noin 95 miljoonan euron synergiahyödyt, jotka realisoituisivat täysimääräisesti vuonna 2028. Ja kaiken kaikkiaan, kun ottaa huomioon nämä synergiat ja osana tätä järjestelyä tehtävät pääomahallintotoimet, niin odotamme, että järjestelyllä olisi noin 6% EPS-vaikutus. Pidämme tätä tarjousta hyvänä tai houkuttelevana sekä Top Danmarkin omistajille että Sammon omistajille. Top Danmarkin omistajat saisivat tietysti ihan houkuttelevan preemion ja lisäksi pääsevät osallistumaan uusina Sammon osakkeenomistajina tulevaan arvonluontiin. Ja Sammon nykyisten osakkeenomistajien näkökulmasta, niin kun on huomioon nämä synergiat, niin kauppahinta on hyvin järkevä. Jos laskee synergiat mukaan, niin Top Danmarkin P noin 13, mikä on pikkusen alle pohjoismaisten verrokkien tällä hetkellä. Tosiaan tarjous on vielä tämän päivän käynnissä ja piakkoin tiedotamme sitten prosessin jatkosta. Siinä oli kaikki, mitä mulla oli tänään kerrottavana ja nyt sitten kysymysten pariin. Kiitos Mirko. Tervetuloa sohvalle meidän kanssa. Sammon sijoittaisuuden päällikkö Mirko Hurmerinta. Sampo on tosiaan tehnyt vaihtotarjouksen Top Danmarkista. Omistatte siitä valmiiksi noin puolet. Tarjouksen arvo on noin 4,4 miljardia, jos muistan oikein, 27% preemio. Kertaatko lyhyesti, mihin tämä hinta perustuu? No, hinta on tietysti kahden eri osapuolen neuvottelutulos. Totta kai pyrkimyksenä oli tehdä tarjous, joka on sekä houkutteleva Top Danmarkin osakkeenomistajille että houkutteleva myös niin kuin Sammon omista arvon luomisen näkökulmasta. Ja meidän mielestä tämä hinta on sellainen, että pystytään perustelemaan sen hyödyt kummallakin osapuolelle. Vaihtotarjous on toki eri asia kuin esimerkiksi käteistarjous ja omistatte yhtiöstä noin puolet valmiiksi. Voiko tätä kuitenkin suhteuttaa jotenkin siihen aiempaan hintaan tätä tarjousta, mitä on maksettu niistä? No kyllä sitä tietysti voi suhteuttaa halutessaan. Täytyy kuitenkin muistaa, että me ollaan valtaosa meidän Top Danmarkin nykyisistä osakkeista ostettu vuosia sitten. Muistaakseni sijoitamme ensimmäisen kerran Top Danmarkiin, olisikohan 2007 vai 2008, joten se hinta silloin oli huomattavasti alhaisempi. Totta kai se yrityskin oli ihan erilainen 10 vuotta sitten, että nyt Top Danmark on suurempi ja paljon paremmassa kunnossa, joten on luontevaa, että se hintakin on myös korkeampi kuin silloin. Ja tässä välissä muistuttaisin yleisöä, että lähettäkää meille kysymyksiä esitettäväksi Mirkolle ja sitten myöskin muille tämän päivän esiintyjille. Ja täällähän on sitten tietenkin jo tullut muutama kysymys ja mä veikkaan, että tämä Mirkkoa nyt jo yllättää tämä kysymys, mikä täällä tulee ensimmäisenä, että
kysyisin, koska Sammon jo päätetty splitti 1/5 toteutuu tai 1/5 toteutuu? Korjaan heti tähän alkuun, että emme ole päättäneet mistään splitistä. Yhtiökokous antoi hallitukselle valtuuden päättää harkintansa mukaan osakkeiden splittauksesta, ja siinä se voi olla 1/5 tai voi olla pienempi, 1/4, 3 tai 2, mutta tosiaan hallituksella on valtuutus päättää splitistä harkintansa mukaan. Se valtuutus annettiin myös toissa yhtiökokouksessa, että mikäli hallitus katsoo, että tämmöinen splitti kannattaa toteuttaa, niin siitä sitten ilmoitetaan kyllä tarkemmin. Osaatko sanoa tähän jotakin, niin kuin, että millä perusteella semmoinen päätös sitten niin kuin tehdään? No, muistuttaisin ehkä kaikkia osakkeenomistajia siitä, että splittihän on hyvin tekninen toimenpide, sillä ei ole vaikutusta liiketoiminnan arvoon, eikä se kasvata meidän niin kuin omistaja-arvoa pätkän verran, että jos sillä on jotain psykologisia vaikutuksia, niin ne ovat sitten sellaisia, mutta tosiaan niin tässä on split on tekninen toimenpide ja se voidaan tehdä, jos katsotaan, että se lisäisi aktiivisuutta kaupankäyntiin, että Okei. Ne on ne perustelut tälle, jos tämmöinen tehdään. Otetaanko vielä toinen tähän? Ajankohtainen tavallaan. Sammosta irronnut Mandatum on kiinnostunut piensijoittajia ja selvästi Sampoa enemmän. Ja tässä vedotaan, että Mandatumilla on 219 000 osakasta, kun Sammolla voi on vain 199 000, niin mitä ajatuksia tämä herättää? Me ollaan totta kai hyvin iloisia, että Mandatum on saanut hyvä vastaanoton pörssissä, että emme koe, että se on millään tavalla meiltä pois, että Mandatum on saanut niiden noin 190 000 osakkeenomistajan lisäksi myös uusia osakkeenomistajia, että me ollaan kaikin puolin iloisia Mandatumin puolesta. Ja mennään takaisin vielä Topdanmarkiin. Minkälaisia eroja IFin ja Topdanmarkin välillä on kulttuurisesti tai tuotteissa tai asiakkaissa? No kulttuurillisesti ei ole tietenkään juurikaan eroja, että meillä on hyvin samanlainen toimintakulttuuri on sekä IFissä että Topdanmarkissa ja tuotepuolellakin niin molemmat yhtiöt tarjoavat ihan samanlaista laajaa palveluvalikoimaa kuin itse asiassa kaikki muutkin suuret yleisvakuuttajat. Se, mikä erottaa Topdanmarkia ja IFiä hieman on se, että Topdanmarkilla niin he keskittyvät henkilöasiakkaisiin ja tämmöisiin pieni- ja keskisuuriin yritysasiakkaisiin sekä maatalousasiakkaisiin. Itse asiassa ovat selvä markkinajohtaja maatalousasiakkaissa Tanskassa, kun sitten taas IFillä on pikkusen enemmän suuryritysasiakkaita Tanskassa, että muistaakseni noin 25% IFin Tanskan maksutulosta tuli suuryritysasiakkailta ja tämmöisiltä hyvin isoilta asiakkailta, kun taas Topdanmarkilla tämmöisiä asiakkaita on vaan niin kuin hyvin pieni määrä. Tämä tuli itse asiassa yleisökysymys vähän liittyen näihin. Ehkä en ole varma, tuliko se tuolla jo esiinkin, mutta mitä brändinimeä Sampo aikoo käyttää Tanskassa? Topdanmark, IF vai Sampo? Ei olla tehty mitään päätöksiä sen suhteen tässä vaiheessa ja lyhyellä aikavälillä ei varmasti niin kuin tehdäkään, että ei ole niin kuin ensimmäisen meidän asialistalla, että niin kauan kuin Topdanmark luo niin kuin brändinä arvoa, niin meillä ei ole niin kuin mikään ongelma käyttää Topdanmarkin brändiä IFin ohella. Itse asiassa brändi ei ole semmoinen asia, mistä ihan hirveästi pystyy niin kuin tiristämään synergioita, että hyvä esimerkki niin kuin Ruotsissa, missä meillä on autovakuutuskumppanina Volvo, niin me ei myydä niitä vakuutuksia IFin, tai uusilla autoilla ei myydä vakuutuksia IFin brändin alla, vaan Volvia brändin alla, että se ei ole niin kuin millään tavalla ongelma, että on useita eri tuotemerkkejä. Mainitsit, että Topdanmarkista IFistä tulee Tanskassa markkina 2, minkälainen kilpailija markkina 1 Tryg on, joka toki kilpailee Sammon kanssa muissakin maissa? Tryg on meille oikein hyvä kilpailija ja hyvä kirittäjä. Tryg on tosiaan pohjoismaisella tasolla toiseksi suuri meidän jälkeen, ovat markkina 1 Tanskassa, muilla markkinoilla sitten pikkusen meitä pienempiä. Suomesta Tryg ei toimi. Me itse asiassa ostettiin Trygin Suomen toiminnot muistaakseni 2012 tai 2013, mutta hekin ovat pörssilistattu yhtiö. Heillä on omat tavoitteensa osakkeenomistajille ja he ovat osoittautuneet hyvin rationaaliseksi kilpailijaksi, että Tryg on vallan hyvä yhtiö ja meille oikein hyvä kirittäjä. Minkälaisia uusia omistajia Sampo saa, jos Topdanmark vaihtotarjous menee maaliin? Ja miten paljon? Joo, Topdanmarkilla
viimeisimpien tietojen mukaan, mitä mulla on, niin on yli 40 000 osakkeenomistajaa. Tietysti lukumäärällisesti valtaosa heistä on yksityissijoittajia. Itse asiassa Top Down Markilla on vähän samanlaiset juuret kuin Sammolla on, että kun Top Down Mark listautui ja muuttui keskinäisestä yhtiöstä osakeyhtiöksi, niin asiakkaat saivat osakkeita vakuutustensa perusteella ihan samalla tavalla kuin Sammossakin, ja tätä myötä Top Down Markilla on varsin suuri yksityissijoittaja omistajakunta. Itse asiassa taitaa olla siellä, niin kuin prosentuaalisesti enemmän kuin mitä Sammolla on, että saataisiin paljon uusia innokkaita yksityissijoittajia Tanskasta, josta tarjous toteutuu. Miten heitä palvellaan tanskaksi? No varmaan jonkin verran palvellaan myös tanskaksi, että pääkielihän meillä konsernissa on englanti, että ei ole tehty päätöksiä siitä, että missä määrin aletaan niin kuin tanskaksi toteuttaa materiaalia. Nythän kun me pari vuotta sitten listauduttiin Tukholmaan, niin joitain esimerkiksi tulostiedotteista niin tehdään lyhennelmiä ruotsin kielellä ja näin poispäin, että varmaan jotain samantyyppistä myös Tanskassa. Sammon nykyisten markkinoiden kasvupotentiaali on kaiketi jossain määrin rajallinen. Ihmisillä on autovakuutukset, ihmisillä on kotivakuutukset teidän markkinoilla. Miten sitä kasvua saa siellä? Onko se markkinaosuuksien ottamista ja millä keinoin se onnistuu? No kuten tuossa esityksessä kerron, niin meillä on useita kasvualueita, joissa näemme houkuttelevaa kasvua. Tosiaan se yleisellä tasolla vahinkovakuutusmarkkinan kasvu noudattaa aika lailla BKT:n kasvua pitkällä aikavälillä. Sitten siellä on just tämmöisiä terveysvakuutusten kaltaisia tuotteita. Kaikki varmasti tietävät, että julkiseen terveydenhuoltojärjestelmään kohdistuu yhä enemmän paineita nyt ja tulevaisuudessa vielä enemmän, niin se lisää terveysvakuutusten kysyntää. Sitten yksi toinen sektori, millä näemme hyvää kasvua, on pienet ja keskisuuret yritykset, että siellä me pystymme leveroimaan meidän oppeja henkilöliiketoiminnasta ja siellä yhä enemmissä väärin niin viedään sitä palvelutarjoamaa digitaalin maailmaan, että monesti tämmöiset pienyrittäjät niin on luonteeltaan varsin samanlaisia kuin yksityishenkilöasiakkaat, että siellä nähdään hyvää kasvupotentiaalia. Mitkä on tällä hetkellä nopeiten kasvavia alueita ja minkä kokoisia ne on? No, konsernitasolla niin tällä hetkellä tietysti suurinta kasvua ollaan saatu tuolta Isosta Britanniasta. Siellä, kuten mainitsin, niin viime vuonna top-line kasvoi yli 30%, tänä vuonnakin ollaan yli 20% kasvettu, ja sanoisin, että siellä meillä on niin kuin suurin kasvupotentiaali tulevina vuosina. Et totta kai niin kuin nähdään hyviä kasvualueita myös Pohjoismaissa, mutta niin kuin, jos puhutaan prosentuaalisesti, niin sitten niin Iso-Britanniassa on se suurin kasvu, ja Iso-Britannian markkina tai osuus meidän maksutulosta on noin 20%. No, oliko esityksessäkin kartta, missä oli Sammon markkinaosuuksia eri toimintamaissa? Kuinka lähellä eri paikoissa ollaan rajaa, että kasvussa voi tulla jossain vaiheessa viranomaissääntely vastaan? Ei olla sellaisilla rajoilla, että täytyy ottaa esimerkiksi Suomen markkinat. Täällähän on OP selkeästi suuri, heillä on yli 30% markkinaosuus, sitten tulee vielä Tapiollakin väli, ja sitten on me IFillä on noin muistaakseni 20% markkinaosuus Suomessa, ja muissakin maissa se on 20% luokkaa, Baltiassa selkeästi alempi, mutta ei semmoista rajaa ole näkyvissä, että tulisi niin kuin viranomaissääntely vastaan sen myötä. Eli liikkumavaraa vielä on. Ja korostaisin vielä tähän, että totta kai niin meidän tavoite on kasvaa orgaanisesti, että yritysostomahdollisuudet Pohjoismaissa on Top Danmarkin jälkeen niin kuin hyvin rajalliset, että mitään suuria toimenpiteitä on hyvin vaikea tehdä, ja täydentäviä yritysostoja, niin niitäkään niin kuin ihan hirveästi tule vastaan, että orgaanisen kasvun panostamme lähivuosina. No tavallaan niin kuin tähän liittyen niin on yksi yleisökysymys, mihin ehkä tässä jostain mielestä tuli jo vastauskin, mutta että Sampo on nyt päässyt eroon mandaattumista ja hankkimassa Top Danmarkin, niin miten sijoittajat Sammolta voisi seuraavaksi odottaa? Tätä on vähän käyty läpi, mutta haluatko vielä tiivistää? No Top Danmarkin jälkeen mä sanoisin, että voidaan vihdoin noudattaa sitä meidän jonkinlaista slogania, että tylsyys on hyvästä, että
kyllä nyt ne suuret, Vihdoin tylsyyteen on oikeasti päästy. vihdoin päästään siihen tylsyyteen, että nämä suuret tämmöiset muutokset on sen jälkeen kyllä sitten taputeltu, että sitten se on sitä orgaanista kasvua ja keskittymistä siihen ydinliiketoimintaan, että sellaista, mitä vahinkovakuutustoiminta yleensäkin on monen mielestä tylsää, mutta hyvin hoidettuna erittäin kannattavaa. Joo, ehkä jatkaisin tuohon, että tämä organisessa kasvussa on jonkin verran ollut niin kuin menneenä vuosina ainakin niin kuin pientä pulmaa, että te olette mennyt niin voimakkaasti kannattavuus edellä, että kaverit on ottanut ne markkinaosuudet, niin oletteko te nyt niin kuin valmiita siihen, että nyt otetaan sitten niitä markkinaosuuksia myös takaisin? No, meillä ei sinänsä ole tavoitetta, että niin kuin markkinaosuuden kasvattaminen ei ole mikään itseisarvoinen Eli muuta tavoite. kasvu on kuitenkin tavoite. Kannattava kasvu on tavoite, ja emme tietenkään niin kuin lähde kasvamaan niin kuin kannattavuuden kustannuksella. Että silloin kun me näemme, että jossain on mielenkiintoisia kasvualueita ja haluamme kasvaa siellä, niin se pitää toteuttaa kannattavasti. Että sanoisin, että kyllä me niin kuin markkinaosuuttakin tietyissä segmenteissä niin ollaan otettu ja pyritään kasvattamaan esimerkiksi niin kotivakuutusten puolelle. Me ollaan kasvatettu meidän markkinaosuutta ja hyvin tässä muutaman viime vuoden aikana. Ja toinen on sitten nämä henkilövakuutukset, joista itse asiassa aloitettiin aika lailla nollasta, että silloin kun IF muodostettiin, niin muodostettiin aikanaan, niin se henkilövakuutuspuoli ja terveysvakuutukset jäivät silloin Sture-brändille, että olemme saaneet aloittaa sen bisneksen aika lailla nollasta ja sen takia se kasvu on osittain siksi ollut myös niin kuin varsin voimakasta. Joo. Minkälaisia poliittisia tai viranomaissääntelyyn liittyviä riskejä Sampo on tunnistanut? Tietysti sääntely muuttuu niin kuin aina, mutta ei tällä hetkellä nähdä niin kuin semmoisia suuria niin kuin riskitekijöitä sääntelyyn liittyen, ainakaan semmoisia, mihin me ei voitaisi niin kuin mukautua. Että jotenkin täällä Pohjoismaissa markkina on niin kuin sääntelyn osalta suhteellisen niin kuin stabiili, että ei oikein osaa nimetä yhtään semmoista niin kuin suurta uhkakuvaa sääntelyn puolelta, mikä voi aiheuttaisi niin kuin meille päävaivaa, että kyllä meidän murheet on ihan jossain muualla kuin sääntelyssä tällä hetkellä. Minkälaisia investointitarpeita teillä on keskipitkällä aikavälillä? Puhutaan varmaan digipuolen investoinnista. Joo, tosiaan niin investoidaan jatkuvasti digitaalisuuteen. Tuossa näytin graafia, että IF investoi yli 100 miljoonaa euroa vuosittain pelkästään IT-kehitykseen, että se ei sisällä ylläpitoinvestoita tämmöisiä, vaan puhtaasti niin kuin IT-kehitystä. Eli siihen tullaan jatkossakin panostamaan ja sitä kautta halutaan parantaa asiakaspalveluprosesseja, tehostaa edelleen yhtiöitä niin kuin vuosi vuodelta pikkusen tehokkaammaksi, että niitä ne meidän investointitarpeet on, että muunlaisia suuria investointitarpeita meillä ei ole. Tähän liittyen oli yksi yleisökysymyskin, että tavoitellaanko tekoälyinvestoinneilla tehokkaampaa myyntiä vai kulutehokkuutta organisaatioon, millaista? Kyllä me hyödynnämme paljon tekoälyä, erityisesti tuolla vahinkoprosessien puolella, vahinkojen korvauskäsittelyssä, esimerkiksi petosten tunnistamisessa käytetään paljon tekoälyä, että miten tekoäly tunnistaa kuvista esimerkiksi vahinkoja ja tämmöisiä, niin kyllä sitä käytetään koko ajan enemmän. Sampo on tosiaan rinnakkain listautunut Tukholman pörssiin. Silloinen hallituksen puheenjohtaja Björn Wahlroos sanoi sen lisäävän Sammon osakkeiden kysyntää, kaupankäyntivolyymiä ja ajan mittaan hyödyttävän Sammon kaikkia osakkeen omistajia. Ovatko nämä asiat toteutuneet missä määrin? Kyllä mä sanoisin, että ne ovat toteutuneet, että tosiaan, että meidän tavoite, kun me Tukholmaan listauduttiin, niin oli lisätä meidän tunnettuutta Ruotsissa, joka on Tanskan ohella meidän suurin markkina. Haluamme nostaa meidän tunnettuutta ja tarjota helpomman väylän ruotsalaisille sijoittajille sijoittaa meidän osakkeeseen, että joillain institutionaalisilla sijoittajilla voi olla sääntöjä, että he eivät voi sijoittaa euromääräisiä osakkeisiin, vaan se pitää olla kruunumääräinen instrumentti, niin tarjottiin tämmöinen mahdollisuus sijoittajille, ja kyllä mä sanoisin, että me ollaan saatu ihan hyvää palautetta sen suhteen, että me ollaan niin kuin lisätty meidän näkyvyyttä Ruotsissa, ja sijoittajakiinnostuskin on ollut kasvussa Ruotsin puolella, että kyse ei ole mistään niin kuin mittavasta mullistuksesta, se on vain yksi markkinapaikka muiden joukossa, eikä lisää meidän kustannuksia juurikaan, koska näiden pörssien sääntely on hyvin pitkälti harmonisoitu. Kiitos Sammon sijoittajasuhdepäällikkö Mirko Hurmerinta. Kiitos.